Tässä keskustellaan, että pitääkö meidän mikittää vesiallas. Ehdottomasti. Ja nämä on näitä keikkoja, joissa se vesiallas kyllä pitää mikittää. Pitää myös mikittää mun sopranino nokkahuilu, joka on muovia. Ja tässä on siis vesiallas ja muovinen soitin, ja kappale kertoo kalastavasta linnusta. Mä oon Eero Saanamäki, mä soitan ammatiksi nokkahuilua, ja tuolla mun instrumenttikioskin takana on Raina Kasper, joka toimii äänimiehenä konsertissa tosiaan kahden viikon päästä Tampereen Biennaalissa 7. huhtikuuta. Solo-nokkahuilukonsertti, jossa mä soitan kaikki suomalaiset elektroakustiset teokset nokkahuilulle. Eli tarkoittaa käytännössä teoksia, joissa käytetään akustisia soittimia, eli nokkahuilua, ja sitten elektroniikkaa, eli pääasiassa taustanauhoja, mutta sitten myös esimerkiksi tämmöistä neliraita looperia, jota käytetään Tapani Rinteen kantaesitysteoksessa Installation 2. Ja luvassa on tämmöinen tunnin lounaskonsertti, vapaa pääsy Kulttuuritalo Laikun musiikkisalissa ja tunti semmoista äänimaisemaa ja tajunnan virtaa. Erittäin monipuolista musiikkia 30 vuoden ajalta suunnilleen. Kannattaa tulla kuuntelemaan. Sami Klemolan lentomento perustuu siis alttonokkahuilun suukappaleella tehtäviin erilaisiin suhina- ja hengitysääniin. Niitä kuullaan myös tässä taustanauhassa, joita voisit konsertissa kuunnella aivan rauhassa, silmät kiinni, myös esittäjä. Ja sitten tämä on tämmöinen ihan perinteinen koulunokkahuilu, sopranonokkahuilu. Tämä on kyllä puuta. Tämä on ensimmäinen puinen sointi, minkä mä sain vuonna 1992. Vieläkin toimii.